Terve, nimeni on Hanno. Yritetäänpä tällä kertaa päästä siihen 30 pisteeseen tässä pelissä. Viime videossa pääsin ainoastaan 26 pisteeseen. Eli koitetaanpa ennätystä. Ei muuta kuin aloitetaan. Ratlik Roper Trisoma. Jaa. Varmaan menee näin. Ei niin kuin menikin. Pluto. Eikä planeettoja haeta kuitenkin. No tasapeli. Chorping. Mikä juttu tää on? Joku ihme härveli. Ei kun ne on jotain leluautoko toi. Tuosta on paha sanoa. Vedetään tuurilla. No joo, hyvin kävi. Elektroniikka asennusta. Siinä jotain vedetään sähkötauluun. Nämä on kans pahoja. Hakeeko tämmösiä kukaan? No, laitetaanpa tämä vaihtoehto. No niin. No se puhuu. Siis tyhjä kenttä. Vai onko siellä joku? Ei. Se meni ihan tuurilla. Tää on kans paha, hakeeko näitä Monika? Ei todellakaan. Transpotting on kyllä joku. Olisiko se joku saaria, mutta tietysti enemmän haetaan. No ihme vähän kumminkin. Kaukeen ei saa kyllä mitään, ihan tuurilla nyt. Gmailia nyt taatusti haetaan. Ja vaan hikiset 506 miljoonaa. Kyllä tää on varmaan alempi. Pension säästöpossuista. Tää menee ihan tuurilla. Ei oo ihmiset säästäväisiä pahus. Aretha Franklin oli aika semmonen seksuaalinen laulaja joskus. 60-luvun lopulla kuuntelin sitä, niin kyllä sitä varmaan vielä haetaan enemmän kuin 33 000. No joo, 10 kertaa enemmän. Neptune, nää on pahoja. Olisikohan tähtitieteilijät, ei ne sitä hae. No juu, tuossa oli tuuria. No tää on helppo, totta kai iPhone haetaan varmaan 10 miljoonia. No 20 miljoonaa. Selina Dion, sitäkin haetaan varmaan muutama miljoona, mutta pärjääkö se iPhonella? No ei. Edward Snowden. Kumpihan noista nyt voittais, Selina vai Edward? Kyllä mä luulen, että Selina haetaan enemmän. Selina. Joo. Auschwitz, ja tää on paha. Tästä ei tiedä, kumpaa haetaan enemmän. Mutta sit taas kun miettii, että internet on ollut niin vähän aikaa, että tosta on niin pitkä aika, niin olkoon se peruste. Tasapeli. LinkedInia nyt varmaan ihan vaan vaatimattomat 37. Batman ei sitä kyllä haeta kuin muutama miljoona. Niits, mikähän tää on jotain tukkajuttuja. Kyllä varmaan niin kuin Batmania enemmän haetaan. Colosseum. Tää on paha. Tässä mennään kyllä nyt tuurilla, mutta pistetään. Kiinnostaako ihmisiä? Kiinnostaa niitä.
Coca-Colaa nyt haetaan varmaan hirveästi. Ei paljon, kun yksi ikinä 1,5 miljoonaa. Blade Runner on kyllä niin vanha elokuva, että tämä on kans paha, tässä mennään vähän tuurilla. Paavo Nurmi. Sitten on kans niin kauan ja internetti tuli joskus 95, niin tietääkö edes kukaan nykyään ihmistä Paavo Nurmea? No ei todellakaan. Kyllä tätä nyt haetaan varmaan enemmän. Joo. Halloweenia. Kuinkahan toi matta? Oho, nyt on tasolla 25. Kai Halloweenia, että no huhhuh. No nyt ollaan viime jakson ennätyksessä, että nyt pitäisi sitten... No, paranee ainakin ennätys, jos tän tietää. Ei Kanadaa haeta noin paljon. Jees. Enkka meni rikki. Kanada ja harrikka. Tässä on paha vaihtoehto. Kyllä varmaan harrikkaa haetaan. Joo. Kaksi enää. Ice hockey on jääkiekko. Jääkiekko ja harrikka. Ai ai ai, nyt meni paha arvaus. Huhhuh. Nyt ei tätä saada, kun tää oikein, niin sitten on 30 rikkiä ennätys. Elikkä kolppi. Joo, jees. Nyt on 30 täynnä. Hienoa. Nyt sitten... Ticketmaster, ai ai, kun näistä ei näe pahoja. Mutta kolppia on haettu noin paljon. Säkällä. Elikkä siihen hyyty, mutta tuli pahan ennätys ja sai 30 rikkiä. Jakakaa ihmeessä tätä videoa ja ensi kerralla sitten teen pidemmän videon. Mutta ei muuta, tää on hauska peli ja kiitoksia kun katselitte ja pistäkää peukkuja ja kommentteja ja tilakkaa kanava jos kiinnostaa. Aina mulla tulee jotain sinne, kaikkia erilaisia asioita ja ei muuta kuin morjens!